Mä olen Tiina Aidaksen ja osallistun Rita Daalin lehtikirjoittamisen kurssiin kriittisessä korkeakoulussa. Mä toimin yliopisto-opettajana, opetan kirjoitusviestintää ja siinä tieteellistä kirjoittamista ja myös asiantuntijan tekstitaitoja. Kirjoittaa muun muassa lehtijuttuja. Ritan lehtikirjoittamisen kurssilla käytiin vankan tietoperustan tukemana erittäin käytännönläheisesti harjoitustehtävin höystettynä läpi mediajuttujen tekoa. Opin Ritalta paljon. Voin lämpimästi suositella Rita Daalin lehtikirjoittamisen kursseja ja Ritan muitakin asiantuntijan tekstitaitoja kehittäviä koulutuksia.